Mitä vittua, Maisa? Miksi olet löytänyt niitä ja niitkemään? No, Maisa ajatte sen jalan. Mitä vittua, Maisa? Liini? Aion nyt parhaan opinani jalan. Hän tallois jalalleni ja jalkani. Talloit? Millä sinä, Maisa, luulet, että niitä me monisteet tästä näihin, saatana? Älä sano sinne, sano, että se oli vahinko. Jos maksaa sulle myöhemmin. Mä kuulin tuon kyllä huora. Ja Vili, voi mitä turpansa kiinni siellä myös. Olet aivan yhtä syyllinen kuin jumalauta, mikä tunnelma täällä. Hyvää halloweenia! Oi, oi, oi! Pustumasko kotiin viettämään halloweenia? Nyt on aivan päivä! Oi! Kaikki huolevat halloweenia, pojat. Sinun ansiotasi. No. Nyt kaikki saavat rakentaa pelottavimman koristeen, jonka keksitte. Ja voittaja saa paljon karkkia. Oi! Minä aion voittaa ainakin. Mien minun äidilleni. Oh, äidillesi sille kamalalle ämmälle, joka keittelee lapsista soppaa itselleen. Vie sille vaikka kokonainen ämmälillinen herkkukarkkia. Eikö se sillä täysi se huoda? Nyt pojat, menkää kotiin. Jaa! Hoi, hoi! Joo, mene kotiin! Kato kaikki paskas täällä. No, mä en kyllä tuollaista pyytänyt, mutta... Soitetaan pienoa! En mä oon näin syvänä. Jalkani... Se on kuollut. Voi pojat, eiköhän mennä kouluun, tappaa piinaa vaan vaihteen. Onottakaa. Hei, rauhoittakaa nyt. Viimeksi tanssit ja kun vittu paikalla olisi ollut kaikki vasempia jalkoja, vasempia tassuja tai mitä helvetin olioita te olettekaan. One, two, three, four, and one, two, three, four, and one, niin. No, onks tämä classified tiedo? Okei. Jaa, Niitti ei ole tulossa tänään, että tanssikaa keskenään ne vaan, saatana. Ja sinä saa Nanni olla yksin vaan. Näin me tanssimme. Enkä saa. Olen pahoillani, mutta... Mutta mitä? Onko Niitille sattunut? Hänen jalkansa. Hän ei taida toipua. Onko hän siis... Hän on kuollut. Paremmassa paikassa. Pahoittelen. Sano teille teidän hänen terveiset teidän puolesta tuopuoleiseen. Hän oli oikein hieno poika. Tulemme kaivaamaan. Mitä vittua? Minäkö tapoin hänet? Kyllä. Sisäinen verenvuoto. Hiiren jalka kuivassa, moro. Ei, miksi astuin hänen jalalleen? Ei jumalauta, olen kunnossa. Ja oletko? Hyppääpäs sängyllä. Et ole nyt ihan ole varma. Et ole jalalla siis mene tanssimään sen huorakompon kanssa. Satana. Pysytkö tuon ämmyn kanssa? Syöt minun lapsisoppaani. Haluan mennä tanssimään. Etkö sinä estä minua, huona? Jalkasi estää, huona. Tulin hakemaan poikani kättä. Tänne näin. Okei. Oi vittu. Kiitti, Vilppu. No niin, sit tanssimaan.